Jeesus on sanonut meille, minä olen tullut antamaan yltäkylläisen elämän. Joku me ollaan perillä, kysyi pieni lapsi auton takapenkiltä. Kuinka monet meistä on kysynyt tuon saman kysymyksen eri elämäntilanteissa, joko me ollaan perillä? Tuon kysymyksen taustalta löytyy jotain sellaista, jonka nimeksi me voitaisiin antaa vaikka tulevaisuussairaus. Ootko miettinyt? Me olemme sitä jonkin verran kaikki sairastanut elämämme aikana. Se on tunne siitä, että asiat ovat paremmin tulevaisuudessa. Et kunhan tuo lapsi ensin oppisi kävelemään tai kun tuo lapsi nyt oppisi itse syömään, kunhan ei tarvitsisi itse vaippoja vaihdella, niin elämä helpottaa. Kunhan pääsee pois koulusta tai mä valmistun ylioppilaaksi. Kunhan mä valmistun ammattiin tai mä saisin paremman työn. Kunhan mä saisin ton paremman auton. Kun mä saan ostettua oman asunnon tai maksettua lainat pois, asiat olisi itse asiassa paljon paremmin. Kun lapset muuttaa pois kotoa. Kun meillä on tarpeeksi rahaa, me voitaisiin mennä vaikka unelmalomalle. Tai että kun mä pääsen eläkkeelle, niin sitten meillä on aikaa ja sitten meillä on rahaa ja sitten me voidaan tehdä kaikkea. Loputonta, eikö totta? Me odotetaan aina jotain erilaista, parempaa. Eteenpäin on päästävä seuraavalle askeleelle, sitten mä oon onnellinen. Ikuinen elämä ei ole sitä, että mä odotan taivasta ja sitten kaikki on hyvin. Ikuinen elämä alkaa tässä ja nyt. Mikä on sun niin kuin Jumalan projekti sun elämässä just tällä hetkellä? Ehkä se on projekti se, että hän haluaa tuoda sen, mikä on tuolla ylhäällä, tuoda sen tänne maan päälle, tänne alas. Ootko miettinyt tätä vaihtoehtoa? Jumala tarjoaa tätä just tuossa psalmi 23 elämässä, niin kuin, että mä annan sulle sen yltäkylläisen elämän. Jeesus kuvaa sitä psalmia 23, minä olen tullut antamaan yltäkylläisen elämän. Jeesus kutsuu tätä näin lyhyesti. Se on elämää liekeissä, elämää, jossa on sydämen paloa. Tästä me puhuttiin eilen illalla ja me jatketaan nyt tästä aiheesta. Siirrytään pikkasen siitä, että mitä se sydämen palo on siihen, että hei, että miten me voitaisiin, tai miksi on niin tärkeää ja miten me voitaisiin niin kuin Jeesuksessa nauttia siitä. Kun taivas laskeutuu sun elämään, kun sä tunnet Jeesuksen läheisesti, sitä kutsutaan yltäkylläiseksi elämäksi. Jeesuksen tehtävä ei ollut se, että hän tuli tänne maan päälle tekemään järjestelyä sitä varten, että kun se jonain päivänä oot taivaassa, okei, no se oli sitäkin, vaan hän tuli antamaan yltäkylläisen elämän tässä ja nyt. Mitä tuo ikuinen elämä tässä ja nyt tarkoittaa? Mitä se voisi olla? Mietitään sitä. Se voisi olla sitä, että se on elämää Jumalan kanssa. Se on elämää Jumalaa varten. Se on elämää Jumalan armossa. Se on elämää Jumalan huolenpidossa. Se on elämää Jumalan voimassa. Se on elämää jatkuvassa yhteydessä Jumalaan. Se on täyttä elämää, jossa unelmilla on tilaa ja Jumala haluaa ne toteuttaa. Ikuisessa elämässä ei keskitytä elämän määrään tai sen pituuteen, vaan elämän laatuun tässä ja nyt, koska Jeesus haluaa suhteen meidän kanssa. Saattaa olla, että me ollaan eletty meidän elämää väärinpäin. Me ollaan odotettu kuumeisesti parempaa tulevaisuutta taivasta, kun koko tämän ajan taivas on yrittänyt tulla meidän elämäämme, siihen arkeen, jota me eletään. Ikuinen elämä on jo tapahtunut, se on jo alkanut. Se ei ole jotain, mikä on tulossa, se on sitäkin, vaan se on tässä ja nyt. Jeesuksen takaisin tulos on mahtava juttu. Mutta Jeesusta ei tarvitse jäädä odottamaan, kun hän haluaa asua meissä ja meidän kanssamme tässä ja nyt. Pelastuksessa ei ole kysymys siitä, että me yritetään saada sut pelastettujen joukkoon taivaassa, vaan siitä, että taivas haluaa tulla sun elämään just tässä. Se on totta, että se päivä koittaa pian, kun Jeesus saapuu noutamaan meitä taivaan kotiin, mutta niin kauan kuin tuo päivä ei ole tänään,
ja me ollaan täällä, niin silloin on kysymys siitä, että taivas haluaa tulla sun elämääsi joka alueelle jo nyt. Eikö tästä ole kysymys, kun Jeesus antoi meille esimerkki jo silloin, kun hän eli täällä maan päällä? Hän oli se mies tuolta ylhäältä taivaasta, joka eli täällä elämänsä täällä maan päällä sen 3 vuotta, jota hän ehti olla, ja toi taivaan tänne maan päälle. Johanneksen 3. luvussa, jakeessa 12, sanotaan, ette uskoneet, kun puhuin teille maallisista asioista. Kuinka sitten uskoisitte, jos kerron teille taivaasta? Taivaaseen ei ole noussut kukaan muu kuin hän, joka on sieltä laskeutunutkin, ihmisen poika. Kun sä kohtaat ihmisen, joka on särkynyt, sen sijaan, että sä olet välinpitämätön, niin silloin Jumalan rakkaus ja voima tuo taivaan tänne maan päälle. Ainakin joku haastaa riitaa sun kanssa sen sijaan, että annat täydellä mitalla takaisin, tai että sä juoruat hänestä, tai välttelet häntä. Sä menetkin takaisin hänen tykö ja etsit yhteyttä ja anteeksiantoa. Niin silloin taivas tulee jälleen maan päälle. Tai jos sulla on läjä rahaa, sen sijaan, että sä rahoitat omaa valtakuntaasi, niin sä uhraatkin osan siitä saadaksesi aikaa muutosta, niin silloin taivas tulee jälleen maan päälle. Aina kun joku, jolla on jokin addiktio, ja hän lakkaa piilottelemasta sitä ja tunnustaa totuuden elämässä, niin silloin taivas on jälleen maan päälle. Aina kun me rukoillaan, niin kuin Jeesus meitä opetti, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Tässä Jeesus kertoo meille, että ne asiat, jotka ovat menneet elämässäsi pahasti pieleen, niin Jeesus haluaa laittaa ne kuntoon. Ja kaiken kukkuraksi, kun taivas nyt muuttaa minut Jeesuksen ristin ja veren kautta, niin minussa tapahtuu jotain sellaista, joka tulee ulos vähän niin kuin joka puolelta. Se on ihan mahtavaa, kun Jumala saa tehdä mulle näin. No miten tälle matkalle nyt sitten päästään? Mistä se matka alkaa? Jeesus on esittänyt 5 kutsuja. Ne löytyy Raamatusta. Ensimmäinen on siellä Johanneksen 1. luvussa, jakeessa 35, siitä eteenpäin. Jeesus sanoo opetuslapsille, kun hän alkaa heitä kutsua, hän sanoo, että tuu katso, tule ja katso. Hän sanoo näin. Ja siinä kun Jeesus sanoo, että tule ja katso, niin hän kutsuu ihmistä kokemukseen hänen kanssaan. Tämä on se ensimmäinen asia, mitä Jeesus haluaa meidän elämäämme. Et tuu katso. Jos et saa ihan varma, niin sun ei ole pakko jäädä, mutta tule ja katso. Ja sen jälkeen, kun meillä on kokemus Jeesuksen kanssa, ja me voidaan arvioida se, että oliko tämä hyvä kokemus, haluanko mä jatkaa siinä kokemuksessa, niin hän kutsuu meidät läheisempään suhteeseen hänen kanssaan, jossa hän sanoo, hän antaa toisen kutsun, seuraa minua. Ja kun me ollaan eletty Jeesuksen kanssa, ja me ollaan siinä läheisessä suhteessa, siinä sydämen palossa hänen kanssaan, niin siellä tapahtuu sellaisia asioita, joissa hän sitten, niin kuin sillä Matteuksen evankeliumissa sanoo niille opetuslapsille, että hei, tuu kalastamaan mun kanssa. Tuu osallistuu, tuu kokeilemaan, mitä se on, kun se me tehdään tätä yhdessä. Se on sitä tekemällä oppimista, missä Jeesus sanoo, että hei, että mä en vaan kerro, mitä sun pitää tehdä, vaan tehdä yhdessä, mä oon sun kanssa. Mutta sitten jossain vaiheessa, kun sä oot viettänyt aikaa Jeesuksen kanssa ja sä oot oppinut rakastaa häntä ja hän rakastaa sua, niin sä huomaat, että hän myöskin sanoo, että on tilanteita, joissa sun tarvii uhrautua. Ja hän sanoi näin, että rakasta vihollista, käännä toinen poski. Muistatte tämänkin kohan. Rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi, rakasta vihollista. Kaikki nämä ajatukset ja panee vähän pään sekaisin, että hei, että onko tämä näin vaikeaa. Mutta joskus meitäkin kutsutaan uhrautumaan. Sitten on se viimeinen kohta, jossa hän sanoo, että hei, että mä en jätä sua yksin. Että mä oon kaikki päivät teidän kanssanne. Ota vastaan se pyhä henki, jonka hän sulle antaa. Sä et tuu yksin tekemään sitä, mitä sä teet elämässä, vaan Jeesus on sun kanssa aina. Pyhä henki on sun kanssa aina. Jeesus keräsi valtavia väkijoukkoja, jotka seurasivat häntä. Niin se mun kysymys on, että pyysikö Jeesus, että heistä pitäisi tulla nyt sitten kristittyjä? En mä ole lukenut sellaista, että niiden piti tulla kristityksi. Tässä on itse asiassa se, mitä Jeesus pyysi heitä tekemään. Hän sanoi heille näin, Jeesus kutsuu luokse väkijoukon ja oppilaat. Hän sanoi heille, jos joku tahtoo olla minun seuraajani, hänen pitää kieltää itsensä, ottaa ristinsä ja seurata minua. Ja tästä mä eilen jo vähän puhuin. Tässä on se, mitä Jeesuksen seuraaminen tarkoittaa. Jeesus itse määrittelee sen. Meillä ei ole sitä etuoikeutta tehdä sitä. Ja tämä on valinnan paikka.
Mun oma agenda joutuu arviointiin ja Jeesuksen agenda tulee tilalle. Kyllä. Jeesus kutsui ihmisiä seuraamaan häntä, ei vaan rukoilemaan joku taikarukous ja sitten on taivaspaikka. Kun Jeesus pyysi ihmisiä seuraamaan häntä, hän ei pyytänyt heitä ostamaan lippua ikuiseen elämään. Ei edes rahapussissa pidettävää kanta-asiakaskorttia, jotta me käytettäisiin silloin, kun sitä tarvitaan tai silloin, kun siitä on meille jotain etua. Kun ihmiset lähtivät seuraamaan Jeesusta, he jättivät jotain taakseen ja ottivat tilalle jotain, mikä antoi elämälle uuden merkityksen. On mahtavaa pohtia sitä, miten Jeesus uskoi ja ajatteli. Mitä jos edes vähän niistä hänen ajatuksista olisi siirtynyt meihin? Esimerkiksi se, mitä hän ajatteli vuorista. Että jos te uskotte, niin te voitte vuoria siirtää. Okei, no ehkä jätetään tuo ajatus nyt vähän huiliin. Mutta sitten rukouksesta. Hän opetti meitä rukoilemaan ja ajatuksia siitä, mitä rukous saa aikaa. Hän sanoi, anokaa, niin teille annetaan. Etsikää, niin te löydätte. Kolkuttakaa, niin teille avataan ovi. Tai rahasta. Monta asiaa. Tai toisista ihmistä, miten meidän tulisi heitä kohdella, tai vaikeuksista, tai kiusauksista, tai pelosta, tai epäoikeudenmukaisuudesta. Näitä asioita Jeesus meille opettaa. Tätä on yltäkylläinen elämä Jeesuksen seuraaminen. Ja Paavali sanottaa sen tällä tavalla Efesolaiskirjeessä. Jumala on kuitenkin täynnä myötätuntoa, ja hän rakasti meitä suuresti. Kun olimme kuolleita rikkomustemme vuoksi, hän herätti meidät eloon Kristuksen kanssa. Teidät on pelastettu silkasta armosta. Jumala herätti meidät yhdessä Kristuksen Jeesuksen kanssa ja antoi meillekin paikan taivaassa. Näin Jumala näyttää tulevinakin aikoina, että on Kristuksessa osoittanut meille suunnatonta hyvyyttään ja suosiota. Mä tykkään tästä uudesta käännöksestä. Hei, silkasta armosta meidät on pelastettu. Wow. Mitä on elämä ennen Jeesusta ja Jeesuksen jälkeen? Mun elämä ennen Jeesusta, siinä on vain yksi asia, mihin se johtaa kuolemaan. Ei ole kuoleman jälkeistä elämää. Mutta elämä Jeesuksen kanssa on elämää. Se on yltäkylläistä elämää, ikuista elämää. Elämä ennen Jeesusta on pimeyttä, mutta Jeesuksen jälkeen se on valoa. Elämä ennen Jeesusta on sitä, että mä oon jumissa niiden mun omien ajatusten kanssa, että mitä mun pitää suorittaa ja tehdä, mitä mun pitää ansaita. Mitä mun pitää osata? Elämä Jeesuksen kanssa on vapautta. Ja mä nautin siitä. Elämä ennen Jeesusta oli sitä, että mä en ollut oikeastaan mitään. Tai mulla ei ollut mitään. Sillä ei ollut niin paljon merkitystä. Mä vaan keräsin sitä itteeni varten. Mutta tänä päivänä, kun mä oon Jeesuksen kanssa, niin mulla on kaikki. Kaikki se, mitä mä tarvitsen. Kaikki se, mitä mä voin auttaa jotain toisia ihmisiä. Elämä ennen Jeesusta on sitä, että mä elin mun oman pelikirjan mukaisesti. Mä vastasin mun omista riskeistä, niistä mitä mä tein, niin mä olin se, jolle mä vastasin. Mutta mun elämä Jeesuksen kanssa on sitä, että mä elän niin kuin Jeesuksen pelikirjan mukaisesti. Että Jeesus on jo hoitanut kaikki riskit. Kaikki on hoidettu valmiiksi. Hän ei luvannut meille helppoa elämää, mutta hän lupasi meille, niin kuin mä sanon, mielenkiintoista elämää. Meillä on omat tunteet ja haaveet, mitkä oli mun elämästä ennen Jeesusta. Mä keskityin niihin. Mutta mun elämä Jeesuksen kanssa on sitä, että se pyhä henki, joka ohjaa mua, niin hän hoitaa mun tarpeita. Hän säätelee mun tunteita, hän laittaa ne tasapainoon, koska hän auttaa mua käsittelemään niitä, mitkä on itse asiassa kaikkein tärkeimpiä asioita. Mitä Jeesus sanokaa, että mitä on ikuinen elämä? Johanneksen 17.3 sanoi, ikuinen elämä on sitä, että he oppivat tuntemaan sinut ainoan todellisen Jumalan ja Jeesuksen Kristuksen, jonka sinä lähetit. Ikuinen elämä tässä ja nyt tarkoittaa sitä, että mulla on elämää Jumalan kanssa. Mulla on elämää Jumalaa varten. Mulla on elämää Jumalan armossa. Mulla on elämää Jumalan huolenpidossa. Se on elämää Jumalan voimassa. Se on elämää jatkuvassa yhteydessä Jumalaan. Se on täyttää elämää, jossa unelmilla on tilaa ja Jumala haluaa ne toteuttaa. Se on yhteyttä Jumalan kanssa tässä ja nyt. Ja kuolema ei voi sitä pysäyttää. Mun Herrani, mä haluan kutsua sut sieltä ylhäältä. Tuu tänne alas ja muuta mut. Mä haluan seurata sua, mä haluan oppia sinusta. Mä en halua keskinkertaista elämää, vaan mä haluan yltäkylläistä elämää Jeesuksessa. Mä en halua odottaa, että eräänä päivänä sitten taivaassa kaikki on paremmin. Anna mun kokea tää taivas tässä ja nyt.
Mä kuulin, että Kuubassa opetetaan nuoria kääntymään pois Jumalasta tällä tavalla. Opettaja kysyy oppilaalta, että pitääkö Jumala kiinni lupauksistaan? No totta kai pitää, vastaa oppilaat. Ja sen jälkeen opettaja sitten demonstroi, miten kykenemätön Jumala on. Ja opettaja pyytää oppilaita pyytämään Jumalalta karkkia. Eikö se ole ihan hyvä? Ja sitten pyydetään karkkia ja sitten 10 minuutin kuluttua opettaja kysyy sitten oppilaalta, että no saitteko te karkkia? Ei tullut karkkia. No sitten opettaja, no pyytäkääpä valtiolta karkkia. Niin oppilaat sitten pyytää valtiolta karkkia. Ja opettaja kiertää luokassa ja täyttää oppilaiden kädet täyteen karkkia. Tätäkö se on? Jumalan tarjoama yltäkylläinen elämä on paljon enemmän kuin tämän maailman materia. Joko me ollaan perillä, kysyy pieni lapsi. Ehkä sun kysymys saattaa olla, elämässä täytyy olla jotain muutakin kuin vain tämä ja tässä. Oot ehkä käynyt kirkossa ja sanonut itseksesi, että seurakunnassa on pakko olla jotain muutakin kuin vain tämä tässä, missä mä oon mukana. Et riittääks tää sulle? Sun odotukset ei ehkä ole täyttynyt, tai se mitä me ollaan koettu tuntuu tyhjältä ja pitkäveteiseltä. Ehkä se paholainen on saanut meidät haukottelemaan ja ajattelemaan, että olenko tyytyväinen keskinkertaiseen vai onko tarjolla jotain parempaa. Jos mulla ei ole sydämen paloa, niin se kysymys herää, mistä se johtuu. Jeesuksella, sanotaan ainakin, oli monia, jotka, tai siis Jeesuksen aikanakin oli monia, jotka arvioivat sitä omaa hengellistä kokemusta. Ne toimi sääntöjen mukaan, uskovat hyvin asioihin, fariseukset tai jotkut muut, mutta elämä vaan tuntuu tyhjältä ja ontolta. Sitten Jeesus tuli ja tarjosi toivoa. Hän puhui tavalla, miten kukaan ei ollut aikaisemmin puhunut. Hän sanoi ääneen asioita, joita kukaan ei ollut aikaisemmin uskaltanut sanoa. Ja ne, jotka mukamas tiesivät asioista, kutsuvat häntä petturiksi tai pahaksi hengeksi. Jeesus väitti, että elämässä on paljon muutakin kuin vain tämä tylsä arki. Hän sanoi, että ihmiset on luotu jotain parempaa varten. Hän jopa sanoi, että varas tulee vain varastamaan, tappamaan ja tuhoamaan. Sitten jatkaa, minä olen tullut antamaan yltäkylläisen elämän. Meillä on opetettu, että se kuulostaa siltä, että se on liian hyvä ollakseen totta. Ja niin se varmaan onkin. Niin monet meistä on pettyneitä tyhjiin lupauksiin, ettei meitä kiinnosta, kun joku kertoo, että sä voit saada jotain ilmaiseksi. Vaikka maailma ei toimikaan niin, niin Jumala toimii just näin. Jumala ei ole koskaan antanut lupausta, joka olisi liian hyvä ollakseen totta. Se totuus on se, että elämässä on itse asiassa paljon tyhjiä lupauksia. Sä katsot TV-tä mainoksia, jotka lupaa onnellisuutta, seksikkyyttä, rikkautta, mainetta, jos vain ostat tietyn tuotteen. Sen sijaan Jumala toimii toisin. Sen sijaan, että hänen lupauksensa pettäisivät, hän antoi meille tyhjyyttä, joka on täynnä toivoa. Mitä tuo tarkoittaa? Minä olen tullut antaa yltäkylläisen elämän. Mitä hän antoi tyhjyyttä? Jeesus antoi kaiken, jotta tämä yltäkylläinen elämä löytyisi meistä, susta ja minusta. Jeesus ensin tyhjensi itsensä ristillä siksi, että hän rakastaa meitä. Jos sä haluat, mutta et koe Jumalan läsnäolo elämässä, niin se voi johtua siitä, että sä et ole vielä tarpeeksi tyhjä. Jumala on erikoistunut tyhjyyden täyttämiseen. Luomisessa meidän Herramme Jeesus Kristus loi tyhjyydessä tähdet, maalemme muodon, erotteli vedet ja loi meistä ihmisiä hänen kuvansa mukaisesti, miehiä ja naisia. Ja siellä Johanneksen evankeliumin 6. luvussa on mielenkiintoinen tarina. Jeesuksen edessä oli 5000 tyhjää vatsaa. Ja Jeesuksella oli ja opetuslapsilla ei ollut ravintoloita lähellä, jossa nämä 5000 olisi ruokittu nopeasti. Ja sitten Jeesus kysyy Filippukselta, että mistä me voitaisiin ostaa leipää, että he saisivat syödäkseen. Tämähän sanoo koetellakseen Filippusta, sillä hän tiesi kyllä, mitä tekisi. Ja Filippus vastasi, 200 denaarin leivistä ei riittäisi heille edes pientä palaa kullekin. Minkälaisia vaihtoehtoja heillä oli ruokkimisen suhteen? Yksi vaihtoehto oli se, että opetuslapset olisivat voineet lähettää ihmiset pois. Eli poistaa tuo ongelma. Jeesus sanoi, ettei tuo ollut vaihtoehto, sillä he pökertyisivät jo matkalla ruokaa etsimään. Sitten oli kakkosvaihtoehto. Ja Filippuksen vastaus kertoo siitä, että hän oli hyvä laskemaan.
tarvittaisiin 200 päivän palkka, jotta he voisivat ostaa tarpeeksi leipää. Raha ei aina ratkaise ongelmaa, niin kuin me tiedetään. Sitten oli kolmas vaihtoehto. Ja tämä kolmas ratkaisu tyhjän vatsan ongelmaan oli mun mielestä kaikkein mielenkiintoisin. Andreas sanoi Jeesukselle, täällä on poika, jolla on 5 ohraleipää ja 2 kalaa. Mutta miten ne riittäisivät noin suurelle joukolle? No, tässä on hyvä alku, ajatteli Andreas. Ainakin siitä voidaan alkaa. Optimistinen. Jeesuksella oli oma ratkaisu. Ja mikä se oli? Hän otti pienen pojan eväät ja osoitti, että vähän on paljon, kun Jumala on siinä keskellä. Ja sen jälkeen meille kerrotaan, että Jeesus otti leivät, kiitti Jumalaa ja jakoi leivät syömään asettuneille. Ja me tiedetään, että kaikille riitti yllin kyllin. Ja tällä tavalla Jeesus osoitti, että ainoastaan Jumala voi täyttää ihmisten tyhjyyden. Meillä on Jumala, joka on erikoistunut tyhjyyden täyttämisessä. Nyt se todellinen kysymys, miten tyhjä sinä olet? Vai oletko lähes tyhjä? Jos et sä koe Jeesuksen läheisyyttä tai sydämen paloa päivittää, mutta haluaisit, se voi johtua siitä, että sä koet tyhjyyttä, mutta et ole tarpeeksi tyhjä. Anna se pois. Se, mikä vie sen tilan, jonka Jeesus haluaa täyttää. On se sitten mitä tahansa, joka estää sua löytämästä Jumalan läheisyyttä, itsekkyys tai jokin korvike, jolla me täytetään tyhjyyttä. On varovainen, sillä usein me yritetään korvata palveluilla sitä, kuin meiltä odotetaan antautumista. Tai me tehdään työtä Jumalan palvelisen suhteen, kun meiltä odotetaan vain palvontaa. Martastakin tulee Maria, kun hän luovuttaa tehtävälistän ja asettuu Jeesuksen jalkaan juurelle. Palveleminen on hyvä asia ja oikein. Mutta varoit tekemästä asioita Kristukselle ja samalla unohdat viettää aikaa hänen kanssaan. Mä puhun tässä nyt vähän itselleni, ehkä jollekin toisellekin täällä. Älä hyväksy korvikkeita aidolle Pyhän Hengen täyteydelle. Päihteet, ruoka, musiikki, ihmissuhteet, mikään ei täytä niin kuin Jeesus täyttää. Mikään ei riitä niin kuin Jeesus riittää. Anna Jeesukselle elämän, ristin kuoleman ja ylösnousemuksen tulla osaksi elämääsi tänään. Uudestaan ja uudestaan. Ja kun sä meet kirkkoon, sä löydät sieltä usein ristin. Siellä Annankadulla munkin seurakunnassa, missä mä usein käyn, niin siellä on tyhjä risti. Silti tuo risti on täynnä Jumalan lupauksia. Tämä tyhjä risti kertoo mulle siitä, että kaikki mun syntini, mun koko elämäni tyhjyys on anteeksi annettu. Jeesus ruoskittiin, hänet lävistettiin, hänet murrettiin ja hän otti kaiken päällensä. Hänellä oli Jumalan muoto, mutta hän ei pitänyt kiinni oikeudestaan olla Jumalan vertainen, vaan hän luopui omastaan. Hän otti orjan muodon ja tuli ihmisten kaltaiseksi. Hän eli ihmisenä ihmisten joukossa. Hän alensi itsensä ja oli kuulijainen kuolemaan asti, ristin kuolemaan asti. Tyhjä risti kertoo siitä, että mun menneisyys on lunastettu. Mä oon vapaa ja mulla on yltäkylläinen elämä tässä ja nyt. Maailma antaa meille tyhjiä lupauksia. Jumala antaa meille tyhjyyden, joka on täynnä lupauksia ja toivoa. Kerrotaan isästä ja pojasta, jotka ajelivat autolla maalaistielle eräänä keväisenä iltapäivänä. Yhtäkkiä ampiainen alkoi pörräilemään ikkunan sisäpuolisella autossa. Poika oli kuolettavan allerginen ampiaisen pistokselle. Ja niinpä poika alkoi panikoimaan, kun ampiainen pörräsi auton sisällä. Isä näki poikansa kauhun ja ojensi kätensä kohti ampiaista. Isä sai ampiaisen käteensä sinne sisälle. Ja sitten hän päästi ampiaisen hetken kuluttua vapaaksi. Ja poika alkoi taas panikoimaan. Ja niinpä isä avasi kämmenensä poikaa kohti ja sanoi, rauhoitu poikani. Minä otin sen pistimen käteeni. Ampiainen ei voi enää vahingoittaa sinua. Tyhjä risti on Jumalan tapa kertoa meille, rauhoitu poikani. Minä otin sen pistimen. Kuolema ei voi sinua enää vahingoittaa. Mä kysyn vielä yhden kysymyksen. Tunnetko Jeesuksen Kristuksen? Mä en kysy, tiedätkö sä hänestä, vaan tunnetko hänet? Jeesus sanoi meille tänään, minä seison ovella ja kolkutan. Jos joku kuulee minun ääneni ja avaa oven, minä tulen hänen luokseen ja me aterioimme yhdessä. Minä ja hän. Mitä on tämä yltäkylläinen elämä mulle henkilökohtaisesti? Mä oon joutunut tätä kysymystä pohtimaan.
Mä oon kasvanut uskovassa kodissa, adventistikodissa, ja mä monta kertaa kävin kirkossa ja mä huomasin, että mä kuuntelin puhetta ja siellä mä mietin, että mitä toi oikein mulle puhuu, toi pappi tuolla. Ja mä kuuntelin, että olet tällainen ihminen ja teen noin ja teen näin ja sit sä oot hyvä ihminen. Ja mustakin tuli vähän sinne suorittaja. Että mä yritin ansaita sitä kunnioitusta ja sitä, että mä voin olla hyvä ihminen, kun mä teen oikeita asioita. Sitten mä huomasin, että mä löin aina päätä seinään ja mä huomasin sen, että ne mitä asioita mä teen, niin mä en tuu onnistuu niissä, kun mä yritän sitä omassa voimassani. Ja siinä kaiken keskellä mä muistan sen, että mä vaan epäonnistuin. Ja mä epäonnistuin, se harmitti mua. Eräänä päivänä mun isä oli tullut töistä. Mun isä on nuohoja ja teki sitä pitkän tovin ja mäkin oon oppinut ammatin isältäni, käynyt hänen kanssa nuohoamassa. Mun vanhin veli Ari on nykyään se nuohoja siellä. Ja siinä kaiken keskellä sitten isä tulee nokisena töistä ja mä oon sinne pieni räsävilli poika, vähän vilkas siihen aikaan ainakin. Ja mä leikin semmoisella superpallolla, mä heittelin sitä palloa siinä meidän eteisessä ja silloin kun mä heittelin sitä palloa, isä oli siellä keittiössä, istui siellä ja oli illallista syömässä ja sitten mä heitin kerran vähän kovaa sitä palloa ja se pallo lensi sieltä keittiön, tai oikeastaan sen eteisen kautta sinne keittiöön ja mun isällä oli piimalasi kädessä. Ja se lensi siihen isän piimalasiin. Ja se piima levisi pitkin niitä nokisia mustia vaatteita. Ja mä säikähin ihan älyttömästi siinä tilanteessa. Mä juoksin äkkiä sinne lasten kammariin. Siellä on semmoinen kerrossänky ja siellä on semmoinen lelulaatikko siellä alla. Ja mä vedin sen lelulaatikon pois ja mä menin sinne sängyn alle. Ja menin sinne, vedin sen lelulaatikon kiinni. Mä itkin siellä ja mä mietin, mitä mä teen. Mä kiitin Jumalaa siinä, että mun isä on täältä Hämeestä kotoisin, missä me ollaan tästä hyvin läheltä. Ei tapahtunut mitään pitkä aikaa. Jonkin ajan kuluttua mun isä tulee sieltä ja sanoo, Atte, että missä sä olet? Sitten mä sanon, että mä oon täällä sängyn alla. Sitten tuu vaan tänne, näin isä sanoi. Ja sitten mä työnnän sen lelulaatikon ulos siitä ja sitten mä menen katsoa isän saanut pyyhittyä piimät vaatteiltaan ja isä ottaa mua kaulasta kiinni ja sanoo, ei se mitään. Ei se mitään. Tää on ihan sitä parasta. Tässä mun isä kertoo mulle sen, mitä Jumala sanoi Aadamille Eevalle siellä Edenin puutarhassa. Hei, missä sä oot? Missä sä oot suhteessa minuun? Mitä sulle kuuluu? Mä en ole tullut tuomitsemaan sua. Mä en ole tullut kertoa, kuinka, mitä sä oot tullut tekemään tai kuinka paha sä oot. Vaan mä oon tullut kertoa sulle, että mä kaipaan sua. Sä oot mulle tosi rakas. Et tuu tänne. Ei se mitään. Tuu uudestaan siihen suhteeseen mun kanssa. Ja mun rukous tänään on se, että kun me ollaan seurakuntana koolla, kun me ollaan nuoret koolla, kun me ollaan yhdessä, on sun elämä ollut sitten mitä tahansa. Oot sä tehnyt mitä tahansa. Niin sillä ei ole merkitystä, vaan sillä on merkitystä, kenet sä tunnet, ketä sä rakastat, kuka rakastaa sua. Ei se mitään. Rukoillaan. Taivaan isä, kiitos siitä, että kaikki kuuluu sulle. Mä saan olla sun oma. Ja kaiken tämän keskellä, kun mä koen riittämättömyyttä, tai mä suoritan, tai mä yritän ansaita sitä sun hyväksyntää, niin Herra, sä sanot mulle, että ei se mitään. Ei se mitään. Kiitos siitä, että sä haluat tulla meidän jokaisen elämään tässä ja nyt. Täytä meidät kokonaan Jeesuksessa Kristuksessa. Aamen.